Kahvin tuotannon ennustetaan kasvavan huimasti 2050 mennessä. Tosin viime vuosina meille suomalaisille on väitetty ihan päinvastaista. Ilmastonmuutoksen piti tuhota kahvin tuotanto ihan pian. Näin väittivät asiantuntijat jo 2009. Ja vuonna 2016 Yle ennusteli, kuinka kahvisato puolittuu vuoteen 2050 mennessä. Ja vuonna 2017 myös Helsingin Sanomat ennusteli, kuinka tuotantoala puolittuu 2050 mennessä. Mikä onkaan kahvin tilanne nyt? No ihan hyvä. Vaikka kahvin kulutus lisääntyy koko ajan, on tuotanto koko ajan kasvanut. Myös Afrikassa kysyntä kasvaa tulevina vuosikymmeninä. Silti tälläkin vuosikymmenellä tuotannossa ennustetaan nousua. Jopa Afrikassa arvellaan tuotannon vielä kaksinkertaistuvan. Samaan aikaan täällä kauhistellaan, kuinka ilmastonmuutos vie meiltä kahvin ja siksi meidän pitää maksaa kehitysapua Afrikkaan. Näin tyhmiltä ihmisiltä huijataan rahaa. Kahvi kuulemma loppuu ihan just, koska ilmastonmuutos panee ahtaalle. Kuitenkin maailman kahvin tuotannon uskotaan kaksin tai jopa kolminkertaistuvan lähitulevaisuudessa. Myös Afrikassa. Oikeastaan se on huono asia. Siihen tarkoitukseen nimittäin raivataan metsää. Eikä syynä ole ilmastonmuutos, vaan kahvin kysynnän kasvu, koska kahvin juojien määrä kasvaa koko ajan. Itse en kahvin juontia harrasta, mutta te muut. Kahvi ei tule loppumaan suomalaisten kahvin juonilla eikä ilmastonmuutoksen toimesta. Kahvin tuotanto koko ajan kasvaa, mutta valitettavasti myös kahvin juojien määrä kasvaa koko ajan. Vaikka kahvin tuotanto ja kulutus ovat kaksinkertaistuneet 30 vuodessa, juojia vaan alkaa olla liikaa. Yhä useammalla on varaa kahviin, etenkin Aasiassa. Jos jotain huonoa, niin ilmastonmuutos näköjään lisää kahvin juojien määrää, jolloin kahvia halutaan tuottaa koko ajan enemmän. Ja se on sitten pois ruoantuotannolta ja metsää kaatuu. Eikä se ole hyvä asia.